niin, terve taas kaikille. Tässä videossa ollaan vähän äjestämässä täällä pellolla ja tehdään vähän kylvöpohjia. Ja ensi videossa varmaan päästäänkin jo kylvämään. Ei muuta kuin mennään videon pariin. Tästä vähän rumpuputkia tuonne pellolle. Tässä näkyy vähän uria tässä. Joku ajanon, niin ollaan etuvaralla saa sitten tasoitettua aina kun kerättää vähän maata siihen. Tasaisempi kylvä. Elikkä ensimmäisenä tästä nyt kierretään tämä pelto ympäri. Käytetään reunat. Tästä päästä sitten kun tullaan tänne näin niin, ja käännetty se tänne päin tuo päistä. Etulata niin sovellettu se meno, että asuutahan tämän, ei tarvitse aina pomputtaa sitä ylitti, kun tullaan tänne. Ei tarvitse aina hidastaa siihen sitten. Näin mä oon täällä tehnyt. Mä käskoosuolissa. Se rupesi vähän keräämään. Liikaa. Mä en tiedä kuka mänkien laajalla. Tästä joutuu nyt ajaa muutaman kerran, että tämän saa tasaiseksi. Kokohan täällä on käynyt ajamassa. On oikein kunnon raitit. Vähän on pehmiähköä maata. Otetaan vähän tänne päin, niin saadaan paripyörä tuonne, niin se tasautuu. Vedetään vähän maata tuonne takaa. Nyt kun tullaan tänne päähän taas, niin vedetään tämä vako tästä kiinni.
No sitten jos siellä tällaisia epätasaisia kohtia, niin niistä luonnollisesti ajetaan sitten uudestaan, että ne tasaantuu ja käytetään sitä etulataa. Elikkä nyt vaan ajellaan tätä peltoa tästä muutama kerta ympäri. Niin katsotaan kaikki kynnäsalueet tästä ajettu. Ja nyt näkee, että kun se vähän kerää tuolla lailla, niin se tasaakin heti tuon paremmin. Ja sitten kun se vähän se maa tuossa pyörii ja se hierosta, niin tuolla on heti tällainen kuohkia maa. Katsoo tuohon vasemmalle, niin siinä on tuosta paakkuusta. Ja siinäkin on rakua, niin sekin menee kiinni se rako. Mä teen tällaisia leipiä aina tänne, elikkä tuut tästä, niin meet vähän matkan päästä näin. Sitten tuut tästä takaisin, kun menet tonne, vedät ton. Tuut tänne päähän, niin vedät ton hauen tosta. Niin ei tarvitse vetää niinku tohon päähän, sitten penksota ja lähteä takaisin, penksota lähteä takaisin. Tässä on vaan ajaa niinku tulla päähän ja loivilla käännöksellä tehdä. Etulataahan kannattaa käyttää. Se on kyllä pirun hyvä. Mutta ei tämä tän kummallisempaa oo tämä ajastaminen, että ajetaan valta peltoa ympäri. Säädellään vähän ajesta ja niin. Mutta pistää tähän joku musiikki soimahan ja vedetään tää pelto loppuun.
tykkää videosta ja kommentoikaa. Täältä tuli valmiiksi. Mennään uudelle pellolle ja ensi videossa voitaisiin tehdä sitäkin kylmävideota. Ehkä, en tiedä vielä. Ehkä kylmävideota. Ja näin. Instagrami, TikTokki löytyy tosta. Pistäkää tiliseurantahan. Tunttivideota ja momovideota. Mutta voi tulla tänne tubeen puolelle. Paljonkin videota. On yhtään videota. Ja näin. Mutta kiitos kun katsot video. Pistä tiliseurantahan, tykkää videosta, kommentoi tähän videoon jotakin. Minkälaista videota voisi tehdä. Tällaista. Et oliko hyvä video, paska video vai mitä? Joo. Kiitos. Hei. Tää etuladasta vaan on hyötyä. Käytetään sitä etulata.